Moi! Ei kun ei. Ciao. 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 Meitsi tuli pitkästä aikaa Piipulle kuvaamaan, eli tervetuloa Piippu mun videoon. Kiitos, kiva, että olet täällä. Elikkä Piippu, mitä me tehdään tänään? Mikä on homman nimi? What is it challenge? Tässä on sininen alusta, jonka päällä me tutkistellaan... Tässä on sininen alusta, jonka päällä me tämä huivi päässä, tai huivi siis silmillä, tunnustellaan, että mitä oikein kädessä on ja pitää tunnistaa, mikä se on. Ja me lähdetään liikkeellä, tämä koko skaban aloittaa Piippu. Okei, tässä tulee mun ensimmäinen. Oi, ei! Mikä se oli? Se on tossa. En mä oon näin neiti. Älä pidä siinä. Noin, se on tossa. Siinä. Ota se käteen. Se ei syö sua. Tää on hyvin tämmöstä. Tässä on jotain semmoista pieniä sisällä, jotain pieniä palloja. Sä voit maistaa sen. En todellakaan maista. Siis onks tää jotain hyytelöä? Ei. Tää on jugosti. Ei. Onks tää paska? Mä en siin tos tortus ennen kautta. Aio. Tää on sitä, mä en muista, mutta mämmi. Mämmiä? Siihen mämmi liittyy kalaan. No onks tää mä en nyt tunnusta. Mätiä. Mätiä? Mätiä. Eihän. Mustaa mätiä. Onks sun... Joo, ota pois vaan. Mustaa mätiä. Ahaa! Nyt mä hippasin, joo. Mä ihmettelin, mitä tää on. Mut hei, nyt on muu vuoro. Vihdoinkin. Mä oon Piippu vähän pelotellaan koko päivänä, mitä täällä on täällä tänään luvassa. Mutta katsotaan, mitä nyt tapahtuu. No niin, nyt se käsi siihen. En mä uskalla. No niin. Käsi alle. Mä olen tehnyt tuo joku puolukka. Ei sieltä, no niin. Käsi alle. Käsi alle. Eikö voit sä pitää mun toiset kädet kiinni? Ei tässä ole säälipisteet. Mä en oikeesti pysty tähän. Noni, siinä. Mitä? Ei tää joku lonkero. Ei oikeesti, mä en uskalla. Okei, mun pakko nyt. Mä en kykene tähän. Eikö toiset mun tähän? Sinne. Sä tiedät, mikä tää on. Voinko mä syödä tätä? Anna joku vinkki. Ei toi oikeesti taju. Voinko joku vinkki? Kokeile. Siin se pötkättää. Jokin oikeesti. Tässä. Joo. Rikko joku kala. Mä en oikein syödä. Jokin mä en oikein syödä. Mä luovutan. Luovutat sä? Luovutan. Mä en uskallekaan. Iskyrätti. Tää on tiskirätti. Mä luulin, että tää on tietysti niinku kalan se suolu tai ne mitkä tulee ensin. Apua, mä tärisen. Mikä fiilis, oliks paha? Oli paha. Ihan hirveä. Koska sä oot pelotellut mun koko päivän, niin sen takia mä oon täällä ihan vedet silmiin. Mä oon luonut paniikki. Nyt ollaan kaks menty ja nyt tulee Piipulle toinen. Katsotaan mitä on luvassa, lyödään pinkkiä huiviin päähän ja tsiikataan tai maistetaan tai ihan mitä vaan, ikin mitä on luvassa. Katsotaan. Nyt mä voin sanoa, että mua ei kiinnosta. Tulkoon ihan mitä vaan, niin mä oon ihan päällikkön tässä. Nyt se meni. Hyi, se haisee! Mitä tää on? No maista, nyt se on siellä mädin seassa, mutta... Hei, mä haistan tää. Tää on jotain hirveet skeita. Joo, tääkin on skeita. Siis tää on... Sä laitoit jostain tahdosta. Haista. Ota toi kokonaan suuhun. Siis tää on tiiäks sä jotain niinku näitä... Mitä nää nyt oikein on? Niitä. Vitsi, et on... Olen mies! Ja sitä vahvaa. Mulla on meni ihan tukkoon. Pistä se suuhun. En mä laita tätä suuhun. Pistä se suuhun. En mä laita mitään suuhun, mitä ei osaa syödä. Tota saa syödä. Toi on tavallaan mauste. Okei, onks tää tapasko? Ei. Haluut sitä lisää? Voin anna mulle lisää, niin laitan sen. No nyt on pistät suuhun nyt. Chiikataan, mitä sä oot saanut aikaiseksi. Sä oot saa sihtaa sitä sun suuhun. Noni, nyt. Olen mies ja syö se. Ei, tää on niin vahva! Mitä skeidaa tää on? Tää on sika vahva. Haluatko mä sanoa? No. Tabasko, vaan mitä tää on? Sitä mä ehdotin jo. Ei tabasko, vaan mitä tää on? Jos sä oot syönyt shuseja, niin oot sä laittanut joskus wasabia. Jee. Mut mä tiedän mistä. Voit ottaa pois. Joo, voit ottaa pois. Tällainen. Ai se on totta.
Toi ei tuntunut niin pahalta, toi tuoksui ihan sika. Tai tiiätsä, tuoksui semmoselle niinku... Mut hei Piippu, tiiätsä, nyt tulee mun toinen. Ei oikeesti! Okei, nyt. Nyt niinku. Mä oon menossa armeijaan. Mä pystyn tähän. Yeah, bro! Ootsä valmis? I'm so fucking ready. Okei. Mikä tämä on? Mikä tämä on? Sä oot valmis. Näet sä läpi sen? En! Eikä se on! Ei ole! Ei ole! Se on kuin strutsin penis! No, no. Käsi alle! Okei! No niin. Älä länttää sitä! Älä länttää sitä! Just oli osumassa, niin se vetää! No! Tosiaan! Näytti nyt läpi! Elikkä se nyt on joku penis. Okei, siellä tulee testiklas. Ei se toimi. Ai, toi on hirveet, kun mä sais nää mitä siin. On... Respekt, jos sä oot sokea. Siin on mämmi, se on siin mämmi, se on siin mämmin sees. Vähän toiseen suuntaan. Tänne. Joo. Ei, jumalauta. Ei, vähän nyt sinne, tonne päin. Tänne. Siihen, nyt. Tää on kova! Siinä. Tää on kuin peruna. Onko se iso? Osaatko sä hengittää? Onko sä osannut hengittää? Söisikö mulla mentula tätä? Onko tässä paljon proteiini? No sehän sua kiinnostaa. Purista sitä. En. Tää... Se on kasvi. Mä annan vinkin, se on kasvi. Kasvi? Joo. Moni käyttää spessuus tollasi. Sitä voi syödä. Onko mä syönyt tätä? En mä tiedä. Voit sä sanoa, ei, että ei ole eläin. Ei ole eläin. Sä oot kusettanut mua liikaa, mä enää luota. Ei, mutta ei ole eläin, ei ole eläin. Siis joku hedelmä. Se on tulista, kun sitä syö. Tulinen hedelmä. Ei vaan tulinen syötävä asia. Ei mulla. Tähän voi esiin pysytää. Onks tää tätä samaa, mihin mä kosken nyt, niin onks sitä koko matkalla? Ei. Linde veti 30 tonnin spessussa, söi tonta vasta. Tai tota. Tää on joku paprika, joku tulinen. Joo, tulinen. Mikä se on? Alkaa sitruuna. Ei. Hei, mulla tää ei oo kädes. Siis kelaa, mä oon sen kädessä jo. Ei ole vihreä. Vihreä. Joo. Tää on... Chi. Gingilla. Oikeesti. Chi. C-H-I. Si. L. Chili. Ja mä pelkään jotain chiliä ja tiskirättiä noin paljon. Niin, mikä se pika ne tuntuu niin jännä, ne tuntuu niin jännä. Mikä fiilis jää? Hyvä fiilis, että mä en kuvallut. Mut hei, nyt sä laitat mut koettelemuksen. No tosiaan. Tosiaan. Let's go. Let's go. Wow, jokinlaista on valmiina. Tähän vaan juttuun taas. La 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 la. Okei. Oot valmi? Joo, on. Pistä käsi. Tää on joku limapallo. Avaa sun. Tää on musiikka esittää. Siis joo, tää on ihan ylimakee. Mitä tää on? Avaa silmät. Tämä on hyytelöä. Eihän! Vitsi mitä hyvä läppä. Hyytelöä. Hyytelökissa. Niin. Ja sitten tulee mun viimeinen ja tämä on K18 moroitus. Ihan ensimmäiseksi niin sä saat pumihanskat käteen. Mitä? Näitähän tulee yleensä tuolla töissä käytettyä. Noni, ei muuta kuin haetaan sakset ja aloitellaan. Niin, katsojat näkee sieltä. Se avautuu tästä. Näin. Herra, hyvät naiset ja herrat. Tässähän on. Sori Osku, mutta nyt sä sitten pääset ihan uusiin ulottuvuuksiin. Älä... Mä laitan sen tohon mämmiin, niin se on nyt siinä mämmissä. Hei, tää on ollut yllättävän hyvä ryyppy seuraa viime aikoina. Siis tää on käynyt mun kanssa Tivolis tanssimassa. Onks Osku tässä? On. Tää on simpukka. Se liikkuu, se liikkuu, se ei tuu rotta! Tää on joku kuollut eläin.
Nyt kokee. Tässä? Joo. Hetkinen, onks se liikkunut? Jokin, älä! No ne lupas, ette liiku, mutta... Jokin, älä pois! Okei, easy. Älä! Ei, pidä huivin päästä! Jokin, älä istu vaan laulalla! Pidä huivin päästä! Huomata sä? Mä laitan tähän muovin päälle. Me oma huoneeseen. Mä oon okseen. Tuut sä oikeesti et oo loppuun. Ei, mut sä oot siis jos sä näet tää, Nyt, ihan, nouse pois, onks se nous pystyyn? Ei! Tässä oli meitsin What is it challenge? Ja kiitoksia kaikille, kun katsoit. Jos tykkäsit tai sun mielestä oli jotain ällöttävää tai kauhistuttavaa, niin anna peukku, kommentoi, miltä vaikutti. Mun mielestä oli ihan kyllä mielenkiintoinen kokemus. Ja kiitos Piipulle, että olit mukana. Me nähdään seuraavassa videossa. Ei mitään, muistakaa tilaa Piipun kanava, se on alhaalla. Sielläkin meikäläinen vilahtaa, joten ei mitään. Nähdään. Moi moi. Mut suutut sä mulle, jos mä sanon, mikä se on? Sorotta. Mä sen tosissasi.